Noin. Terve. Tää tyyppi tuli mulle kysyä, voiko tehdä musta reaktiovideo? Katsotaan tää kanava. Ai sulla. No niinku... Ok. No. Nyt jos nettikin vielä toimii, niin se olisi aika bueno. Ehkä jotenkin. Moro, tässä videossa mä näytän teille Totta kai äiti just sinut soittaa. 4 salaista paikkaa GTA V:ssä. Ethän. Ja 2 mä näistä on itse ajat sit löytänyt ja 2 mä oon kattonut netistä ulkomaalaisilta kanavilta. Netistä ulkomaalaisilta kanavilta. Onko netti yhtä kuin YouTube? Kysymysmerkki. Mut se niinku sä et edes jaksanut etsiä kaikkia itse. Tai sit sä etit jotkut oikeesti itse. Et miksi? Ja ei muuta kuin mennään katsomaan paikkoja. Ei. Ekana paikkana on täällä Hangairissa. Hangairissa. Varmaankin tietää tämän. Ainakin luulista on siis yhdessä GTA V:n Stormmode-tehtävässä. Tiedän. Ja täällä on vaan tämmönen paikka. Kaikki tietää tämän, mutta mä halusin lisätä tän tähän. Kaikki varmaan tietää, että täällä on vaan tällainen paikka. Nyt ryhmä hiljaa. Silti, ja tää vie tänne ulkopuolelle. No ei. Ja tässä ei nyt varmaankaan mitään uutta ollut, Oli. joten mennään toiseen paikkaan. No ei. Toisena paikkana on täällä Siis sun oikeesti pitäisi topata tossa, kun sä menet siihen autoon ja ajat tohon hangarille. Tai tohon hangarin, mikä toi on, ovelle. Tai no mikä toi portti tossa nyt on. Niin. Hangarista kun lähtee, niin se on niin kuin täällä Ei. päin. Ottakas mennään sinne niin näytän tarkemmin. Elikkä tässä kohti kartasta on tämmöiset portaat. Tai niin kuin Joo, näen ne tänne. portaat siinä. Niin